Vanha kunnon Eemeli Vaahteramäen kylästä Kissankulman talosta. Aitona ja alkuperäisenä kakkosella sunnuntai-iltapäivisin. Voinko se juute teenyn längsen? Mennu lever minne kaaris muulan sköna bala. Katult lönne bärja me vuoten gossens hem. Annahan kuuluu. Mulle suoraan sanoen minä ehdotan, että Urjan Rinteet hakeutuu konkurssiin. Niin, mä pääsen ensi viikolla pois. Pääsetkö? Mm-hmm. Ihanaa. Hei, sitten sä ehdit äänestämään Osmokin. Kyllä mä pärjään. Joo, mut mä en pärjää ilman sinua. Heido. Hei vaan. Hei. Mikäs neiti tämä oli? Pelikaani. Urheiluihmisten kohtauspaikka. Ajankohtaiset, kiinnostavat kasvot. Kuumat ja polttavat urheiluasiat. Ilon hetkiä voitonjuhlista, inhimillisiä henkilökuvia. Pelikaani tiistaisin kello 19.20. Sunnuntai on kierähtänyt jo iltapäivän puolelle, on siis ehdottomasti urheilun vuoro. Joistakin ennakkotiedoista poiketen nyt päästään seuraamaan naisten superpesiksen loppuottelua. Oulun ja Siilinjärven peliä selostaa Antero Mertaranta.